Joo. Ja sit biisi saadaan. Kyllä me saadaan. Revitään vielä jotain noista muusikoista irti. Biisinteko on siitä mielenkiintoista, että sehän voi olla ihan mitä tahansa. Se voi olla välillä niin, että sulla on kännykässä aiheita tai lauseita, joita sä kuulet. Toisinaan se voi olla sitä, että se on vaan aivomyrskyä ja mä tykkään studiosta tosi paljon, koska silloin näkee kättensä työt niin sanotusti, koska uusi biisi avautuu, näkee mihinkä maailmaan se menee, miten niin kun tuottaja näkee sen, miten soittajat näkee sen, miten se muuttuu silloin, kun sä itse alat laulamaan. Tapahtuuko jotain uutta? Ja 1, 2, 3. Etten aina lääkitystä ja kyllä käy tästä. Mä tarvin tuottajaa sen takia, että ne biisit saadaan kokonaisiksi, että tuottajan työ on ajatella kappale isommin kuin laulun tekijän. Tuohon voi pitää jopa pienen tauon, se ei tarvitse tulla. Oletko siellä? Ehkä vaijan henki. Aki on äärimmäisen lahjakas, taitava. Ei onneksi liian vietävissä, että muistaa sen oman paikkansa myöskin, että kun me artistit tekijät ollaan sellaisia huuma-ihmisiä, niin silloin kun me innostutaan, niin meistä on kaikki ideat helvetin hyviä just sillä hetkellä. Niin se on ehkä myös se järjen ääni, joka pystyy sanomaan, että tää on nyt se hyvä tässä. Tuottaja on oikeastaan niin kuin vastuussa siitä, että kappaleesta saadaan sellainen julkaisukelpoinen. Sitten kun tulee ensimmäinen kertsi, niin se tavallaan tipahtaa pikkasen alaspäin. Niin samantyyppisesti kun piirtäjät tekee eka suttaa ja sitten ne alkaa löytää sieltä niitä vahvoja linjoja, mitä aletaan vahvistaa, niin se on oikeastaan mun sellainen tuotantotyyli. Eikö se nyt ole kertsi? On. Melkein kuin Enter Sandman. Ja pitäisikö se seikkeri olla jo aikaisemmin tuossa säkkärissä mukaan? Ei välttämättä. Tai joku ravistin. Ei seikkeri välttämättä, mutta joku siis... Vois mennä ihan duurin. Nykyään tuottajan pitää osata käytännössä kaikki soittimet ja niiden huoltoja. Jos ei ole ihan ammattimuusikoja paikalla, niin kyllä niin kuin joutuu itse virittämään rummutkin ja kitarat vireeseen. Tarvittaisiin vielä soittamaan levylle jotain kiippariraitoja tai akkarikitaraa tai tuottajan tehtävä on olla siinä niin kuin osa sitä bändiä tarvittaessa. Artisti kusasee, niin vetäisi taas myö vaikka siitä samasta. Tai tosta säkkäristä suoraan. Hyvä. Mikä maku? Daimi. Mä maistelen oikein sille urakalla tätä yhtä. Ja näet kohta Sivaa ostaa itsellesi tällaisen pussin. Mä voin ostaa jotain muuta suklaata. Musiikissa taukojen pitäminen ihan niin kuin musiikin sisällä sekä tekemisessä on niin kuin todella suotavaa. Onko tää ruottavaa juttu? Daimi.
Marabuun. En mä tiedä. Mutta onks Marabu ruotsalainen? Onhan se. Minkäs maalainen sä oot luullut sitä? Sveitsiläinen tietysti. Taukojen aikana tapahtuu kaikki oivaltaminen. Joskus kappaleet niin kun kasvaa siinä tuotantoprosessin aikaan ihan eri suuntiin ja yllättäviä suuntiin. Sanotaan, että biisi kehittyy. Musta se on hyvä sana. Pyritään aina katsoa etäältä sitä juttua. Että Tämä on oikein kuin Dream Theaterin levy. joo. Ehkä meidän pitää kuunnella lounaan jälkeen uudestaan. Ollaanko me innostuttu näistä tomeista? Kuulostaako nämä hyvälle? Niin. Oikeesti. Niin. Tärkeintä on lopulta kumminkin sit se lopputulos, että ollaan tyytyväisiä. Se, että se kuulostaa siltä, että sitä on tehty huolella ja tunteella. Kuunnellaan tää ja sit ollaan tyytyväisiä. Tule esiin, sun tahdon nähdä, etten hae lääkitystä ja kerro lääkärille tästä. Miten vaan tulee kaikkein parasta jälkeen, niin se on niin kuin, se on se suurin tarkoitus kuitenkin. Kun valot huoneessa pätkii ja virta katkeaa, tiedän sen. Mua esi-isät muistuttaa. Muista nöyrästi elää. Joo, eiköhän tää projekti ole tässä.